Me emme olisi tässä, ellei vuosikymmeniä sitten omalle kohdalleni ja sitten myöskin vaimon kohdalle tullut se elämän päävoitto, että saimme kohdata Jeesuksen henkilökohtaisesti vapahtajana. Siihen asti usko ja ehkä Jumalakin oli meille teoriaa, mutta sen jälkeen, kun saimme tulla uskoon, se oli alku uudelle. Muistan, kun pari päivää oman uskontuvani jälkeen kysyin Eijarilta, joka ei silloin näistä asioista paljoakaan tiennyt, kysyin ihan ohimennen, tai sanoin, että jos Jumala on totta, jos Jeesus on totta, jos Pyhä Henki on totta, pyydän, että se näytetään minulle. Ja siinä ihan niin kuin salama olisi iskenyt kiireestä kantapäähän, niin kuin sähkövirta olisi mennyt läpi ja tavallaan niin kuin sulin vaimoni edessä. Tietyllä tavalla tiesin, että nyt olet kohdannut Jumalan todellisuuden. Jumala on totta. Ei uskontuvon jälkeisiin asioihin tarvitse välttämättä kuulua tällaisia asioita, mutta minulle sallittiin tällainen yliluonnollinen kokemus, joka johti siihen, että aloin ymmärtämään, että meillä on yksi Jumala, niin kuin me uskon tunnustuksessa sanomme ensimmäisessä käskyssä, että minä olen Herra sinun Jumalasi, älä pidä muita jumalia. Ja tuli ymmärrys siitä, että vain Jeesus on tie Jumalan yhteyteen. Jeesus ei tullut perustamaan uskontoa, mutta hän mahdollisti meille tien syntien sovitukseen ja Jumalan yhteyteen. Ja siitä alkoi myöskin sitten mahdollisuus tutkailla Raamattua, Jumalan sanaa ja alkaa ymmärtämään, että se on totta. Alusta loppuun. Raamatun punainen lanka on Jeesus Kristus ja hänen vastaanottamisensa on elämämme tärkein kysymys. Koska yhtä todellista kun on taivas, yhtä todellista on kadotus ja vain Jeesus on todellinen tie taivaaseen. No kuitenkin elämän varrella on monenlaisia asioita. Elämä ei ole ollenkaan helppoa, on tappioita, on kohokohtia, mutta kuitenkin se on valtava luottamus, että me tiedämme, että me voimme turvata Jumalaan, joka on kaiken luonut ja joka on antanut meille testamenttinsa. Vanha ja Uusi testamentti on todella kestävää, lujaa tekstiä, joka on Pyhän Hengen innoituksesta ihmisten kirjaamana syntynyt. Sitä on myyty yli 3 miljardia ympäri maailman ja miljoonien ihmisten elämä on muuttunut, kun he ovat kohdanneet tuon kirjan sanoman. Ja siinä mielessä on etuoikeus tänäkin päivänä tietää, että ei ole muuta kirjaa, joka pitää niin tarkkaan paikkansa kuin tämä kirja. Tässä on yli 3000 erilaista profetiaa, vanhan testamentin puoleita jo, mitkä ovat tarkalleen toteutuneita. Osa on vielä toteutumatta. Ja kirjan todella tärkein sanoma on suhde Jumalaan ja Jeesukseen. Tuli mieleen, kun viime syksynä tapasin lehden jakajana toimineen miehen, ulkolaisen miehen, jonka kanssa keskustelimme ja ilmeni, että me molemmat olimme lääkäreitä. Hän oli tullut Suomeen vaimonsa kanssa ja aloitti työskentelemään lehden jakajana, että tuli toimeen. Ja siinä vähän aikaan keskustelimme, ilmeni todella, että me olemme kollegoita. Me tutustuimme ja aloimme pitää yhteyttä perheittäin. Ja niin ihmeellistä oli, että kun me heidän olohuoneessaan kerran seuraavana keväänä keskustelimme, rukoilimme. He olivat hyvin kiinnostuneina kuunnelleet meidän elämäämme. He olivat kuunnelleet myöskin meidän Jumalasta, jota heidän buddhalaisessa kulttuurissa ei tietenkään tunnettu. Ja jonkin ajan jälkeen he tulivat tilanteeseen, että he ymmärsivät, että heidän Jumalansa on totta. Heidän Jeesuksensa on totta. Ja niin heidän olohuoneessa he molemmat suullaan tunnustivat Jeesuksen Herraksi ja tulivat uskoon. Ja alkoi uusi elämä. He tiesivät myöhemmin, että oikeastaan Suomeen tuon suurin merkitys oli se, että he saavat kohdata täällä Jumalan rakkauden, Jumalan todellisuuden ja ymmärtää, että meillä on todella yksi Jumala, joka todella vastaa sanastaan, joka rakastaa, joka on täynnä rakkautta. Ei mitkään muiden uskontojen, joita on tuhansittain, ei niiden jumalat ole alkuunkaan sitä, mitä Raamattu sanoo. Jumala on täynnä rakkautta.
hän on rakastanut niin paljon, että antoi ainokaisen poikansa Jeesuksen, ettei yksikään, joka hänen uskoon hukkuisi, vaan hänen voisi iankaikkinen elämä. Eikä Jeesus tullut meitä tuomitsemaan, vaan pelastamaan. Ja on ihmeellistä, että Jumala armossaan aivan toisista kulttuureista kutsuu ihmisiä luokseen. Ja me elämme Suomessa. Meillä on kirjahyllyt täynnä avaamattomia raamattuja, niin kuin itsellänikin oli 31 vuotta hyllyssä lähes avaamaton vihkiraamattu. Mutta kiitos, että jatkossa siitä sitten alkoi ymmärtää, että tässähän on maailman tärkein sanoma. Sanoma, joka koskee arkielämää, joka koskee ikuisuutta ja joka koskee myöskin suuresti meidän terveyttämme. Ja lääkärinä voin sanoa, että Raamatun ihmiskäsitys on hyvin huonosti ymmärretty lääketieteen piirissä. Ja sen takia moniin sairauksiin ei kyetä muuta apua löytämään kuin poistamaan oireita. Juuri syitä ei päästä hoitamaan. Ja samoin monissa kristillisissäkin piireissä kielletään taas monet sellaiset asiat, joissa tarvitaan lääketieteellistä viisautta rukouksen lisäksi. Me olemme hengen, sielun ja ruumiin todellisuuksia. Kun me tulemme uskoon, meidän henkemme syntyy uudesti, mutta silloin ei välttämättä meidän sielunelämän alueella, joka tässä yhteydessä tarkoitetaan vaikkapa mielen, tunne-elämän, tahtoelämän ulottuvuuksia. Harvoin tapahtuu kerralla mitään isoja muutoksia ja tällä alueella me tarvitsemme valtavasti apua, Jumalan armoa ja rakkautta. Ja tämä on ulottuvuus, jota perinteisessä seurakunnissakaan hyvin vähän ymmärretään. Ja siinä mielessä uskon tulo mahdollistaa kaikki ne lupaukset, mitä Raamattuun on kirjoitettu. Ja Raamatussa on myöskin ehtonsa. Siellä sanotaan, että niin kuin tässä alkuun ja meidän ohjelmammekin nimi on todella, että anova saa. Sanotaan, että anokaa mitä ikinä tahdotte, tulette saamaan, mutta myöskin on ehto, kun te pysytte minussa ja minun sanani pysyy teissä. Kukaan meistä ei ole täydellinen, vain Jeesus oli sitä. Mutta meillä on mahdollisuus kasvaa ja kypsyä siihen todellisuuteen, mitä Raamattu tarjoaa meille. Vajavaisuudessamme Jeesus tahtoo meitä eheyttää, parantaa, vapauttaa. Meillä on jokaisella jotain sellaista, missä me tarvitsemme apua. Tärkeintä on se, että me tulemme hengellisesti eläviksi, me löydämme yhteyden Jumalaan ja silloin ei tarvitse pelätä edes kuolemaa. Mutta se, että tänäkin iltana me todella lähestymme Jumalaa, jonka lupaukset on totta. Ja Raamattu sanoo todella, että hädässänne huutakaa avuksi Herraa, minä vastaan teille, mutta kunnioittakaa minua. Sanotaan, että Jeesus oli runneltu, että me olemme paratut. Ja monella tavalla Raamatussa sanotaan, että Jeesus sanoi, että minä toivon, että te kaikessa menestytte, pysytte terveenä, niin kuin sielunnekin menestyy. Jumala tietää, että jokaisella meillä on heikkoutemme, mutta hänen tahtonsa on hyvä, hänen tahtonsa on todella kaikin puolin myönteinen, mutta hänellä on myöskin vastustajansa paholainen, joka hallitsee meitä niin kauan kuin me elämme erossa Jumalasta. Ja me näemme tänä päivänä ympärillämme hyvin paljon kaikkea vääryyksiä, niin lähipiirissä omassa elämässä kuin myöskin maailmalla. Ja sen takia nyt jos koskaan on tärkeää, että Suomessakin me ihmiset heräisimme etsimään Jumalan rakkautta, Jumalan todellisuutta. Jumala tuomitsee synnin, mutta hän rakastaa jokaista. Ja jokainen meistä kuitenkin syntiä tekee. Ja tänä iltana meillä on tosiaan tässä nyt mahdollisuus tuoda monia asioita, satojen, ehkä 2,000 erilaista rukouspyyntöä koskien terveyttä, koskien taloutta ja muuta. Me tuomme Jumalan eteen. Ja tässä saan pyytää, Herra, me olemme tässä sinun kasvoisi edessä ja me kiitämme, että sinun sanasi on totta. Me huudamme sinun puoleesi ja kiitämme, että sinä tahdot parantaa, pelastaa, vapauttaa. Sinä näet kaikki nämä ihmiset täällä ruudun toisella puolella omine tarpeineen.
Kiitos siitä, että mikään ei voi erottaa heitä sinun rakkaudesta. Olkoon tämä ilta heille merkittävä ilta, parantumisen ilta, mutta myöskin monille pelastumisen ilta. Jeesuksen nimessä. Amen.